Maailmassa, jossa tähdet vaeltavat ja uskollisuus on harvinaista, oli olemassa jotain pysyvää. Urheilussa, jonka luonteeseen kuuluu alituinen muutos, seisoi monumentti. Hänen nimensä oli Paolo Maldini. Hänen tarinansa ei alkanut pölyisiltä kaduilta tai köyhyyden keskeltä. Se alkoi Milanon tyylikkäillä bulevardeilla, kaupungissa, jossa muoti ja jalkapallo ovat kaksi puolta samasta intohimosta. Hän ei ollut kuka tahansa poika. Hän oli Cesar Maldinin poika, legendan, joka oli jo kapteenina nostanut Euroopan kupin pokaalin AC Milanin paidassa. Hänen suonissaan virtasi punamusta veri ja hänen kohtalonsa tuntuu olevan kirjoitettu tähtiin. Mutta nuorena poikana, salaa, hän ihaili Juventusta. Kun hän 10-vuotiaana meni AC Milanin koeharjoituksiin, hänellä oli valinta. Hän olisi voinut valita toisen. Mutta kun hän astui Milanellon harjoituskentälle, hän tunsi kuuluvansa kotiin. Se ei ollut vain perinnön jatkamista, se oli tietoinen valinta. Lupaus, jonka hän antoi itselleen ja isänsä perinnölle. Vain 16-vuotiaana, tammikuun kylmänä päivänä vuonna 1985, hän sai kutsun. Hän oli niin nuori, että hänen ei edes pitänyt olla mukana, mutta loukkaantumissuman vuoksi hänet nostettiin penkille. Ja sitten valmentaja Nils Lidholm kääntyi hänen puolensa. Poika astui kentälle, ja siitä hetkestä lähtien hän ei enää koskaan katsonut taakseen. Hän ei ollut kuin muut puolustajat. Hän ei ollut raaka voimanpesä tai armoton taklaaja. Hän oli taiteilija. Hänen puolustamisensa oli kuin balettia, eleganttia, älykästä ja näennäisen vaivatonta. Hän ei koskaan tehnyt paniikissa liukutaklausta, koska hänen ei tarvinnut. Hän oli jo lukenut pelin 2 siirtoa eteenpäin ja sijoittunut täydellisesti. Hän oli molempijalkainen, mikä teki hänestä yhtä vaarallisen niin vasemmalla kuin oikealla laidalla. Hän oli osa jalkapallohistorian legendaarisinta puolustuslinjaa. Baresi, Costa Curta, Tassotti ja Maldini. He eivät olleet puolustus, he olivat muuri, linnoitus, jonka edessä Euroopan parhaat hyökkäjät murtuivat. Kun suuri Franco Baresi lopetti uransa, kapteenin nauha siirtyi luonnollisesti Maldinin käsivarteen. Hän ei ollut äänekäs huutaja, vaan hiljainen johtaja, jonka auktoriteetti perustui täydelliseen ammattimaisuuteen ja horjumattomaan esimerkkiin. Hän oli Il Capitano, kapteeni isolla koolla. Hänen uransa oli täynnä voittoja ja kunniaa. Hän nosti Mestarien liigan pokaalin 5 kertaa, eri vuosikymmenillä, eri joukkueiden ja eri pelityylien kanssa. Hän oli seuran jatkuvuuden symboli. Mutta jokaiseen suureen tarinaan kuuluu myös sydäntä särkevä tragedia. Se tapahtui Istanbulissa vuonna 2005. Mestarien liigan finaalissa hän teki uransa ehkä ikonisimman maalin. Finaalien historian nopeimman, vain 50 sekuntia pelin alkamisen jälkeen. Puoliajalla Milan johti 3-0. Pokaali oli heidän. Ja sitten 6 minuutin aikana kaikki romahti. Liverpool teki mahdottomasta totta. Se ilta oli Maldinin uran synkin hetki. Avoin haava, joka tuntui parantumattomalta. Monet pelaajat olisivat murtuneet, mutta Maldini ei ollut kuka tahansa pelaaja. 2 vuotta myöhemmin, Ateenan kuumassa yössä, kohtalo tarjosi hänelle sovituksen. Vastassa oli jälleen Liverpool. Tällä kertaa ei ollut romahdusta, oli vain rauhallinen, hallittu esitys, jonka päätteeksi Paolo Maldini 38-vuotiaana nosti jälleen Euroopan himotuimman pokaalin. Se ei ollut vain voitto, se oli ympyrän sulkeutuminen, oikeuden toteutuminen. Hän pelasi uskomattomat 25 kautta, yli 900 ottelua, kaikki yhdessä ja samassa paidassa. Kun hän lopulta 41-vuotiaana jätti jäähyväiset San Sirolle, se oli kuin suuren katedraalin ovet olisivat sulkeutuneet. Seura jäädytti hänen paitanumeronsa. Se oli kunnianosoitus, joka kertoi kaiken. Se numero odottaa nyt vain yhtä asiaa. Jos joku hänen pojistaan,
kolmannen polven Maldini joskus osoittautuisi perintönsä arvoiseksi. Paolo Maldinin tarina ei ole kertomus räjähtävästä neroudesta tai traagisesta liekistä. Se on eeppinen runo uskollisuudesta, tyylikkyydestä ja kestävyydestä. Hän oli jalkapallon viimeinen aatelismies, elävä muistutus siitä, että suuruus ei aina ole sitä, mitä teet pallon kanssa, vaan sitä, kuka olet ilman sitä. Hän ei ollut vain pelaaja, hän oli instituutio. AC Milanin ikuinen vartija.